Terve kaikki hytykästin kuuntelijat ja katsojat, ottakaa kanava haltuun audiossa ja YouTubessa ja kaikkialla, tykätkää videoista ja antakaa arvosteluja. Moi Isak! Moro moro, mitä kuuluu? Hyvää kuuluu ja tota, uusi aihe, mistä me ei tiedetä mitä just todettiin, taas vaihteeksi ja tota, siitä on saapunut puhumaan Jussi Venäläinen, tervetuloa. Kiitos, mukava olla mukana. Tämä Just, sä oot tullut puhumaan flowsta. Ehkä pitäisi hypätä heti oleellisimpaan kysymykseen. Luulet sä, että flow järketään tänä vuonna? <laughs> en, en ole en tiedä ihan. Kauan sä olit suunnitellut. tota. Tuota... <laughs> Kyllä tässä pari, parikymmentä sekkaa mietin, että tämä pitäisi heittää. Mut siis tämä tää ei ole siis tämä flow. ehe mulla on tässä kauheat kysymyksiä, että mikä on sun lempari esiintyjä, mutta puhutaan siis flow-tilasta. Tänään varmaan, kyllä, huomasin heti aukon omassa Flow-asiantuntemuksessa, kun en tiedä. <laughs> Se <laughs> on aina asiantuntijan löytyy uutta opittavaa. Niin, niin, <laughs> niin, niin, tota. Mutta jos haluat kertoa alkuun vähän itsestäsi äh, ennen kuin mennään, mennään tota Flowhun, että kuka sä oot ja, ja, ja tota, miksi sä tiedät Flowsta niin paljon? Toki, mm, Flow-tilan ympärillä pyörii oma työ ja käytännössä myös oma elämä monella tapaa. Ja pääjuttuna, mitä tulee tehtyä, niin vedän semmoista lafkaa kuin Flow Akatemia koutsaillaan tietotyöläisille yrityksille, että miten käytännössä koutsataan flow-osaamista, eli tietoja, taitoja, itsetuntemusta siinä, miten luodaan flow-tilalle edellytyksiä. Niin yksilön tasolla sekä myös sitten sillä organisaation tasolla ja vähän strategisemmalla tasolla. Sitten tulee järkettyä flow-elämässä retriittejä, Tuo oli, edellinen oli yhteisölle, niin tämä on ehkä enemmän ihmisille, että miten tehdä elämästä myötävirtaisempaa. Et ei välttämättä yksittäisiä flow -tilaa, kokemuksia, vaan semmoista elämästä kitkan poistoa ja elämän muotoilua. Ja miten päätynyt tähän, niin joskus ollut tosi semmoinen kiireuskovainen ja niin kuin vaan vähän niin kuin väkisin kaikki työt ja opiskelut ja muut. Ja sitten on tullut semmoinen aika iso shifti sieltä tavallaan kunnianhimoista, intohimoon ja kovasta työnteosta viisaaseen työntekoon. Ja nyt 11 vuotta tutkinut tuottavuutta, hyvinvointia, itsensä johtamista. Ja sitten viimeiset vuodet on mennyt eniten tuon niin kun viitekehyksen parissa, koska se nivoo niin hyvin omat kaikki kiinnostuksen kohteet yhteen. Neurobiologian, psykologian, intohimoon merkityksen, luovuuden, oppimisen, suorituskyvyn tosi monta semmoista. Se on vähän niinku kuin meta-intohimo meikäläiselle tuo flow Ja se sit on muut intohimot yhteen. Niin, niin tossapa tiivistettynä. No ehkä sen voi mainita, että oma semmoinen rakas lapsi, jonka parissa en hirveästi peitä aikaa, niin on tuo mysteeri, joka puolisen kanssa pyöritettiin tosi tosielämän pelifirmaa. Ja tehtiin paljon pakohuonepelejä, mutta sitten kun myytiin se pakkohanne peliliiketoiminta ja kaikki toimipisteet, niin nykyisin tehdään käytännössä vain toimeksi annosta pelillistämisiä museoille ja huvipuistolle tai pelillistetään käytännössä mitä tahansa. Niin, niin. Mutta sen parissa nykyisin vähemmän aikaa. Ja yritän ammentaa flowsta kaikin puolin, kaiken mitä vaan pystyn. Enimmäkseen tietotyön kentällä, mutta toivottavasti jatkossa myös enemmän tulla urheilu- ja taiteen kentällä. Just niin. Jo, tuntuu, että tämä on jotenkin ajankohtaisempi ja ajankohtaisempi teema monelle. Voidaan kohta puhua siitä, että mikä niinku flown määritelmä on ja, ja niin kuin klassisesti ja mitä se on. Mutta ylipäätään tämä, että jotenkin huomaa itsekin, että, että kaipaa omaa elämäänsä semmoista sujuvuutta ja haluaa vähän päästä eroon siitä, että, että niin kuin jos joskus nuorena yrittäjänä teki, teki kahdeksasta puoleen yöhön duunia ja nukahti sohvalle, niin, niin tota ehkä jossain vaiheessa tajuu, että se ei ole vaikka saikin paljon aikaiseksi, ainakin näennäisesti ja pääsi vauhtiin, niin, niin pitkän päälle se ei ole ehkä se, se tapa. Ja ylipäänsä semmoinen niin mielekkyys ja, ja sujuvuus on, on se, mitä nyt hakee ja, ja niin miettii sitä paljon eri, eri tavoilla. Mä luulen, että se on niin hyvä teema ja puhutaan siitä ehdottomasti kanssa. Mutta olisi kiinnostavaa kuulla, että mikä tämän niin flow-määritelmä on. Ää, sä oot sitä tutkinut. Ää, me ei tiedetä sinänsä siitä ainoa, mitä... mitä tota, tulee aina vastaan, on, on tämä, katsotaan jos mä saan sen oikein, mutta tämä Mihail Csikszentmihain, tämmöinen tota, tunnettu flow, flow-tutkija, ja, ja tota, hän, Hyvää hänet viili. mailitaan, mainitaan. Ja se meni, mä, mä harjoittelin joku kaksi <laughs> tuntia ennen <meni>. tätä jaksoa. <laughs> Ni, niin, tota, hänen tämmöisistä tutkimuksista hän, hän siteerataan aika paljon, ja, kuin, että hän on tämä flow-asiantuntija kaikissa niin kuin tämmöisissä psykologiaa tai tuottavuutta käsittelevissä kirjoissa, niin, niin sen perusteella jotain lukenut joskus, mutta siihen se jääkin ja niin se yleensä vähän aina jää semmoiselle sivumaininnan tasolle, mutta se ei välttämättä pureuduta, koska se on myös aika vaikea ja iso aihe, vähän niin kuin joku hyvinvointi, niin flow on tavallaan yhtä iso. Mutta määritelmään, niin tieteellisesti määriteltynä optimaalinen tietoisuuden tila. Meikäläisen määritelmä on, että se on ihanteellinen tekemisen ja olemisen tila. Ja jos käytännössä mietitään, mitä se tarkoittaa, niin Semmoiset kokemukset ja hetket, jolloin sä pystyt syventyä, keskittyä täysin siihen, mitä teet. Aika rientää, muu maailma ympärillä saattaa unohtua ihan kokonaan. Ja saattaa jopa vähän niin kuin unohtaa itsensä. Ja tekeminen tuntuu vaivattomalta, vaikka sä tekisitkin jotain tosi vaativaa ja vaikeaa asiaa. Niin tossa semmonen niin kuin peruspaketti ja semmoisena pikku... Tieden nörtteilynä ja mitä tämä, että tavallaan tutki myös, niin hän kyseli niin tämmöistä, alkoi selvittää taiteilijoiden semmoista unohtumiskokemusta ja milloin he tekevät parasta taidetta. Ja hän alkoi sitten tutkia ympäri maailman, että niin onko tämä täysin universaali ilmiö, ja totesi, että on. Ja sitten ihmiset kuvasivat niin tosi systemaattisesti sitä, että se on vähän niin virtauksen tunnetta, että meidän tietoinen ajattelu ei ole välissä. Ja Tavallaan kaikki osaaminen ja tekeminen ja muu vähän niin kuin virtaa, että sä oot integroitunut siihen tekemiseen. Siitä tuli se termi flow. Ja myöhemmin se on myös pystytty tutkimaan neurobiologiassa, että käytännössä flow-tilassa sinun etuaivolohkon aktiivisuus hiljenee, tai ainakin dorsolateraalisen etuaivolohkon. Sulla on vähemmän itsekritiikkiä, sulla on niin kuin tosi vähän semmoista analyysiä välissä, ja sä pystyt käyttämään sitä osaamista ja vähän niin kuin tiedostamattoman ajattelun poveria, siinä, mitä teet. Joo. Onko se ikään kuin vähän niin kuin suorittamisen poiskarsimista tekemisestä jollain tavalla? Tai toi, toi jännä toi eka, mitä sanoit, että se on optimaalinen tuota, tajunnantila se kuulostaa heti mun korvaan tosi subjektiiviselta, että miten määrittelee optimaalisen tota, tajunnan tilan. Sehän voi riippua tilanteesta ja henkilöstä ja siitä, että mistä ns. tykkää. Mutta kuitenkin toi sun määritelmä sit sen jälkeen kuulisi tosi johdonmukaiselta ja semmoiselta tilalta, joka moni itse asiassa varmaan tunnistaa ihan tietämättäänkin. Varmaan on ollut tommosessa tilassa joskus jotain asiaa tekemässä. Ehkä ei olisi osannut laittaa sinne mitään termiä silloin. Mutta tota, onko kyse siis ihan puhtaasti muuttuneesta tajunnan tilasta jollain tasolla? Kyllä, joo. Ja ehkä sitä optimaalisuutta voisit itse perata. Tota ei kukaan ei siihen, mutta perkään sitä tajunnan virtana nyt auki. Niin joo. Se tulee siitä, että sulla on toiminta, tavoitteet, tunnetilat, ajattelu. Kaikki on linjassa ja ne on tavallaan integroituneita tietoisuudessa. Ja periaatteessa hmm. niin kun se subjektiivisuus siinä, että sulla on joku tavoite ja sä haluat tehdä jotakin, niin periaatteessa sä voit missä tahansa asiassa olla flowssa. Et sä voit olla flowssa meditaatiossa, neuloessa, joogatessa, juostessa, töitä tehdessä. Et siinä ei ole semmoista rajausta, että missä, missä hetkessä. Aina ei voi olla flowssa millään muotoa, eikä se olisi hyvä tavoite, mutta yleensä sen määrää kyllä voi elämässä ja vaikka työssä lisätä. Joo, koska niin kun mä Pohdin tässä ennen tätä, että et, koska tässä tietää niin vähän, niin, niin se esimerkki, mitä aina esitetään, on, kun on urheilu jonkun verran, niin sit siellä aina niin kuin puhuttiin flowsta ja se on niin kuin sellainen tila, että jos pelaat vaikka tennistä, niin yhtäkkiä se pallo näyttää viisi kertaa suuremmalta ja sä osut ihan siihen ja sä et ajattele mitään ja sä pelaat niin parasta peliä ja, ja tämmöistä. Ja, ja tota, mä oon miettinyt, että se tuntuu vähän tämmöiseltä myyttiseltä olotilalta jopa. Ja se on varmaan tosi simplifioitu niin kuin esimerkki siitä, mitä flow voi olla, ja siksi on ollut vähän itse niin kuin lähtökohtainen skeptisuus koko aihetta vastaan. Ää, mutta toi kuulostaa jo tässä vaiheessa vähän niin kuin ehkä järkevämmältä tai niin kuin johdonmukaisemmalta ja selvemmältä asialta, se ei ole semmoista, niin, se ei ole joku semmoinen yksittäinen pieni hetki, vaikka, vaan se on, se on lähinnä niin kuin, ää, joku semmoinen tila, missä, no, kaikki tai tietää nimenomaan niitä päiviä, kun on ollut vaikka tehokas, tai niitä tunteja, kun on saanut yhtäkkiä tosi paljon enemmän aikaiseksi. Ja sitten tietää myös niitä hetkiä, joita on aika paljon kaikki elämässä, kun hakkaa päätä seinään ja, ja yrittää niinku, ja kahdessa tunnissa saa, saa, yhden lauseen paperille tai mitään muuta vastaavaa. Niin, niin tota, miten miten semmoisen tilaan, niin kun totta kai on, kaikki haluaa heti päästä, niin niin tota, onko se joku semmoinen asia, että siihen voi tehdä jotain tiettyä asioita, siihen pääsee, vai onko se, onko se tämmöistä, jotenkin vaan pulpuavaa, joka tulee ihan itsestään, kun sä teet, ja sitten sattuu vaan osumaan tähdet kohdilleen, vai, vai mistä tämä lähtee? Joo, perataan vähän auki. Palaan itse vielä siihen, että joo, sinne on ympärillä sellaista turhaa mystiikkaa, koska ei ole vaan ollut niin paljon tietoa tai tutkimusta. flow Flown tutkimus on oikeasti niin kuin aika lapsen kengissään. Ja itse erottelen vielä semmoisen, että Flow ei ole vaan se yksi tietty tila, joka on on tai off, vaan siinä on skaalaa ja spektriä. Ja sillä on kevyessä päädyssä mikroflow, jota useimmat kokee melkein joka päivä, kun joku tekeminen virtaa ja saat hyvä jossain ja se vaan sujuu. Ja sitten on olemassa makroflow, mikä, mihin ehkä jotkut urheilijat ja taiteilijat viittaa sille, että ne pääsee tosi harvoin. Et suuri osa urheilijoista ja taiteilijoista kyllä pääsee yleensä niin kevyeseen flowtilaan tosi usein vaikka harjoitellessaan, mutta semmoisiin tosi syviin flow-tiloihin, missä sä voit jopa niinku irrota tekijästä kokijaksi, että sä et enää mm. ajattele mitään, sä vaan tarkkailet itseäsi, niin semmoisiin pääsee harvemmin. Ja se on ehkä just se mystiikka siinä, että se koetaan niin kaukaisena. Siinä liittyy taiteessa myös semmoista glamorisointia, että se, on niinku, se vaan joskus tulee ja se on niinku, vähän niinku inspiraatio ja motivaatio. Ja niissä on semmoista vähän mystistä elementtiä. Mutta vastatakseni kysymykseen, niin. Voisi purkaa sitä niin, että on neljä yleistä edellytystä riippumatta tekemisestä ja riippumatta kontekstista. Konteksteihin aina riippuu, liittyy jotakin, jos sä haluat vaikka tenniksessä olla flowssa, niin siihen liittyy semmoisia tosi spesifejä juttuja. Mutta yleisesti niin on neljä edellytystä, jotka on haaste ja osaamisen suhde, kirkas tavoite, välitön palaute ja keskittynyt huomio. Ja haaste ja osaamisen suhde on semmoinen flown sääntö. Eli jos se haaste on liian korkeasuhteessa taitotasoon, niin se ahdistaa. Jos se on liian pieni suhteessa taitotasoon, niin se tylsistyttää. Ja siinä välissä on tavallaan semmoinen flow-kanava silloin, kun sulla haaste ja taitotaso matchaa. Ja mitä taitavampi sä jossain asiassa olet, niin sitä syvempään flow-tilaan sä voit päästä. Eli yleensä aloittelijalla tekeminen katkee aika helposti, kun taas huipulla se on semmoista pientä hienosäätöä. Ja mm, kirkas tavoite niin se, että sä et joudu miettimään, mitä sä teet, vaan sä tiedät tosi hyvin. Et sen takiahan vaikka videopelit tai urheilu tarjoaa aika helposti flouta, koska sulla on tosi selkeä sääntökenttä ja paletti, ja sä saat keskittyä siihen, mitä teet, ja et joudu miettimään. Et analysointi tavallaan vähän niin kuin tappaa flouta sinä itse tekemisessä. No sitten välitön palaute, että mitä enemmän sä saat palautetta ja mitä parempaa palautetta, ja ei siis tarkoita nyt vaan ulkoista ihmisten antamaa palautetta, vaan vaikka alppilaskija saa suksista koko ajan palautetta, että miten se menee ja omasta kehostaan ja ympäristöstä, että miten se homma sujuu, jolloin on helpompi hienosäätää toimintaa suhteessa siihen tavoitteeseen. Ja vaikka hän palaute on niinku ylikorostettua, että puhutaan tämmöistä tsuisista, että annetaan semmoista, hän niinku mehustetaan niitä jotain frageja tai tappoja tai osumia tai muita, niin sitten sä tosi hyvin imeydyt siihen pelaamiseen ja sitten viimeisenä keskittynyt huomio, että jos sinun huomio pirstaloituu ja karkailee, niin totta kai se syventyminen ja uppoutuminen rikkoutuu. Niin mitä enemmän saa itselleen sovitettua sitä haastetta taitotasoon, mitä kirkkaampi tavoite, mitä parempaa palautetta ja mitä parempi huomio, niin nuo on semmoiset pohjaedellytykset flow-tilalle. Ja sitten kerron vielä, mikä on tässä minun mielestä olennainen just tähän mystiikkaan liittyen, kun flow-vaiheita on ponnistelu, rentoutus, flow ja palautuminen. Niin jos en perkaa niitä auki, mutta puhun sitten ponnistelusta, että flow tarvitsee kuitenkin aina haastetta. Että ei aivot tarvitse huippusuorituskyvyn tilaa, jos sulla ei ole tarpeen, niin kunnon haastetta, johon vastata. Ja yleensä se tekeminen aina tuntuu alussa vähän Kitkaselta ja haastavalta, melkein mitä tahansa sä teetkin. Et sä orientoidut ja lämpeet siihen tekemiseen, niin just tää mystiikan poisto, että sä et voi vaan odottaa flowta, että se tulee joskus. Tai sanotaan näin, että ainakin sillä tekniikalla se tulee tosi harvoin, vaan se, että täytyy alkaa tekemään ja se flow tulee sitä tekemisen kautta, ei odottamalla. Onko tuohon mystiikkaakin liittyen, ehkä siihen vastarintaan, liittyykö siihen joku semmoinen, että, että me, me pidetään vähän automaattisesti, ainakin niin kuin jotkut on enemmän taipuvaisia siihen, että me pidetään tätä niin kuin meidän tajunnan tilaa jotenkin niin kuin siinä ainoana oikeana ja kaikki muu on lähtökohtaisesti jonkunnäköinen vääristymä pois siitä niin kuin vakiosta. Ymmärrätkö tavallaan, mitä mä hain takaa tuolla? joo. Yeah, yeah. Mä uskon, että sitä liittyy ehkä semmoista resistanssia siihen, että haluaako ponnistella. Ja sitten myös se, että kun monilla mm. vähän menee sekaisin se, että kun flow on itsessään vaivaton tila, kun siihen pääsee, että tekeminen tuntuu vaivattomalta, mutta monilla vähän assosioituu jotenkin väärin se, että se pitäisi olla myös vaivatonta siihen pääseminen, ettei ruveta enää edes niin, ponnistelemaan. Niin, niin. On käytetty semmoista termiä kuin autuusnarkkarit, jotka hengaa valilla ja odottaa sitä floutilaa vansintiakseen. Niin <twixt0> siellähän se itsensä löytää siellä kun makaa rannalla. <t> <t> <karani> ja mä en tiedä voiko vakaamisessa tulla floatilla, mä en ihan varma. Jos on hyvä mut, makaamaan. Tai, Jos se on, jos se on mahdollista, haastavaa. niin Platformua, mun olisi pitänyt kokeessa kyllä. Makoilu on kyllä kivaa. Mutta mut tota toi, toi on jännä, koska tos tulee, mä, mä oon kyllä siis, mä en tiedä mä missään niin hyvä että mä olisin ikinä päässyt tohon nimenomaan sen makroflow mistä sä puhuit. Muutenkin vähän vaikea oman kokemuksen perusteella jaotella sitä. Mutta mä tunnistan kyllä tämän, tämän tota ilmiön ja, ja, mä tunnistan ainakin sen niin jonkinnäköisenä Ja siinä on jännä se, että, että suoritus paranee mitä vähemmän sä ikään kuin oot mukana siinä tekemisessä. tai et, et, Tuntuu, että kun puhutaan floatilasta ja siitä, miten floatila toimii, ja se, että jos aloitetaan, niin kuin, että mistä tekeminen lähtee ja mikä sen tekemisen lopputulos on, ja sitten se matka siinä välissä, niin sun oma tietoinen analyysi, niin kuin sanoit, ja sun oma tietoinen inputti siihen, tuntuu jotenkin vaan haittaa vaan sitä itse prosessia. Eli ikään kuin mitä vähemmän saat mukana siinä itse, tämmöisenä niin kuin itsetietoisena agenttina, niin sitä parempi, ei hetkinen, mä en tiedä miksi tuo lause oikein, siitä, mitä vähemmän saat mukana, niin sitä parempi se tekeminen on. Ja, tota, ja tämä on, on, jännä, tää on jännä ajatus, koska tota, se jotenkin menee oppimista ja asiantuntijuutta, ja, ja, ammattitaitoa, tämmöistä niin kuin maanläheistä käsitystä vastaan, että sun pitää olla parempi niin kuin jotenkin tietoisesti. Niin no joo, toki sillä edellytyksellä, että sulla on se osaaminen ja kyky tehdä sitä jotain asiaa, että jos vaan Hyvä pointti. ...tekee no. jotain, niin... Ja sitten on <laughs> myös... Räpeltä. Ja sitten kyllä siihen flow-osaamiseen mielestäni mielestä kuuluu myös semmoinen reflektiopintaa neutraali tila. Eli se, että no. sä mietit sitä, mitä sä oot tekemässä, asetat intention, teet sille flowlle hyvän ympäristön, koska flow-tilassa itsessään semmoinen metareflektiokyky saattaa heiketä. Ja sä oot tosi hyvä reflektoimaan sitä itse toimintaa mm. ja tekemistä, mutta sillä, sillä neutraalilla tilallakin on paljon arvoa. Ja tuohon liittyy itse mikä auttaa yleensä ihmisiä hahmottamaan flowta, niin vastakohta flowlle on pakenetta tai taistele tila. Ja voisi tälleen mm. karkeasti tehdä tämmöisen yleistyksen, että oot, aina kun sä oot valveilla, niin sä oot periaatteessa vähän enemmän floatilan puolella tai pakennet tai taistelettilan puolella. Eli sä oot vähän stressaantunut tai semmoinen ahdistunut tai sulla niinku vaihtoehdot kapenee ja sä toimit semmoisella, et välttämättä autopilotilla, mutta enemmän pelosta käsin. Tai sitten sä oot enemmän floatilan puolella, jolloin sä toimit vähän niin kuin vapaudesta käsin. Pystyt olemaan luovempi, näet tavallaan vähän niin kuin sen avaruuden, vaikka tekisit haastavia asioita. Miten tätä voi treenata yksittäisenä ihmisenä, jos puhutaan ihan nyt oikeasti flow-flow-tilasta? Flow ja, ja voiko niin perustyyppi päästä myös makroflowhun? Eli pitääkö sinulla olla joku tennistara tai huippu tai maailman paras taiteilija, että sä voit, voit päästä oikeasti semmoiseen niin isoon flowhun, vai voiko siihen periaatteessa päästä kuka tahansa, kunhan sä oot, saat niin nämä edellä mainitut kriteerit täyttyy ja, ja, sä oot jotenkin tarpeeksi, tai liittyykö se hyvyys siihen jotenkin? Totta kai se, että sulla on tarvittavat taidot, että se ei mene semmoiseksi, semmoiseksi että sä joudut ajattelemaan sitä niin koko ajan tai että se katkee, mutta jos oot, kaikki on, on sen verran hyviä monessa asiassa, että, että niin kun sun ei tarvitse olla maailmasta siinä, mutta sä oot kuitenkin niin hyvä, että sun ei tarvitse sinänsä ajatella sitä. Kyllä siihen voi kaikki päästä ja sitten se ehkä vaatii semmoista ympäristöä, että sitten kaikki ei välttämättä voi tenniksessä päästä makrofloatillaan, koska vaatii jo aika paljon taitoa, että se peli pysyy pyörimässä. Mutta sitten taas joku vaikka videopelit voisi olla sellainen areena, koska niissä on yleensä helpotettu sitä peliä vähän niin kuin, mä en sanon tälle salaa, koska se tiedättekö, kun joskus huomaa, että nyt tämä tuntuu tosi virtaavalta ja teinpäs hienon tempun, mutta oikeasti se oli vaan tosi helppoa sinne pelissä, mutta sä et tiedä, että se oli helppoa. Mm. Niin se saattaa, videopelit on ehkä semmoinen hyvä esimerkki, missä monet pystyy pääsemään aika syvään floatilaan ilman, että ne on superhyviä siinä. Koska siinä on niin pedattu täysin se ympäristö, Eli nyt voi pelata hyvällä omalla tunnolla tota lisää, lisää videopelejä ja saavuttaa, saavuttaa sitä käyttää tämän flön. Mä luulen, että mä oon oikeasti hyvä. En mä tajua, että se peli auttaa mua. Mä, mulla on ollut toi. Mä niin, luulee, luulen, että se on tuolla. paras kaikissa NHL ja muissa vastaavissa. Mutta se on vaan se flow. Sä oot pelannut siinä tota, vasta-alkajatasolla, niin kannattaa, sitäkin sitä testata ensi kerran. Meidän tota... edelleen muuten ottaa Tuumasin kanssa se matsi. Ehkä vähän pääsen ja voitan sen. <tum> Miten tämä liittyy sitten niin kuin ää, muihin asioihin, kuten joogaamiseen flow-joogasta tai, tai meditaatioon? Ää, onko nämä jotenkin oleellisesti kytköksissä tähän niin flow-ajatteluun? Vai, vai voiko ne ainakin edesauttaa sitä, että, että niin kuin jotenkin treenaa omaa mieltänsä ja keskittymiskykyään? Sekä että. että Voisi sanoa, että flow on flow voi olla sivutuote meditaation tai jogan harjoittamisesta, niistä harjoitteista itsessään. No sitten ehkä se nyt liittyy vaan semmoiseen nimeämistekniseen, että se on vaan seksikäs nimi nimetä niin flow Voi sinä olla semmoinen, että se liike yritetään pitää virtaavana ja näin, mutta yleensä se liittyy, kun flow-sanaa viljellään, niin saattaa liittyä semmoiseen vaan, että se kuulostaa hyvältä. <laughs> mutta tohon, että miten meditaatio-jouka voisi vaikuttaa flowhun, niin etenkin meditaatio pystyy luomaan semmoista pohjaa sille, että sä olemaan esimerkiksi vähän irti siitä ajattelusta tai tunteesta tai ensireflektistä, reflektiosta. Eli sulla on enemmän aikaa ja tilaa ajatella, ja sä et ole vaikka turhaudun niin helposti. Ja sä pystyt, no tuo ehkä lyhyellä tähtäimellä, pitkällä tähtäimellä sä pystyt paremmin reflektoimaan omaa ajattelua ja huomaamaan vaikka omia tunne, miten, mistä tunteista syntyy mitäkin ajattelukulkuja, ja pystyt vähän tunnistamaan oman ajattelun muodostumista. Ja sitten kyllähän meditaatio myös treenauttaa sinua pääsemään enemmän niin beta-aalloilta, tämmöisiltä stressaavilta aivoaalloilta, rauhallisemmille alfa- ja theta-aalloille, ja flow päästään siis myös samoille aivoaalloille, eli sinne alfa- ja thetaan. Eli kun meidän tietoinen ajattelu on vähemmän läsnä ja etuaivon lohko vähemmän aktiivinen, niin silloin me yleensä mennään sinne alfa- ja teta-aaltojen suuntaan. Niin tavallaan meditaatio on niin kuin semmoista kouluttautumista flowhun. Ja jooga sinänsä myös, että opettaa kehotuntemusta plus tavallaan samoja elementtejä kuin meditaatiossa paljon just tuossa rauhoittumisessa ja niin kuin itsereflektiokyvyssä. Tuosta itsereflektiosta tuli mieleen, voitko vähän astua kuvainnollisesti ompiin kenkiin ja kertoa vähän siitä prosessista, että et ainakin mulle tulee mieleen, että et tässä tämä saattaa olla totta kai fysiologi, tai tämä onkin fysiologinen prosessi, joka tapahtuu vähän ikään kuin automaattisesti, jos sille on edellytykset, ainakin nämä voisin kuvitella, mutta kuitenkin musta tuntuu, että et siihen, eikö siihen kuitenkin liity joku tietty tietoinen prosessi, missä sä mietit omaa, omaa panosta tekemisestä, sä yrität käsitellä sun omia niin henkilökohtaisia muureja, mitä asettaa itselleen, äh, äh, suorittamispaineita tai haluja näyttää tai mitä ikinä muutakaan, mitä äh, tekemisen ohella voi ihmismieli tota, sulle virrata, Ni, niin sulla, mi, minkälaista tietoinen flow harjoittelu sulla on ollut, jos puhutaan niinku ihan vaan siitä, että miten sä näet oman itse suhteessa sun tekemiseen? No, tuo reflektio on silleen vaikea tematiikka, kun sitä on, siinä on vaikea yksinkertaista. Ja muutenkin vähän yritän varoa sitä, että en yksinkertaista aivojen toimintaa liikaa tai tietoisuuden toimintaa, mitä tässä on vähän pakko nopean podcastin formaatin puitteissa tehdä. Et siihen toimintaan kyllähän, siihen liittyy siihen suoraan tekemiseen reflektiota, mutta et siihen ei liitty sen toiminnan ulkopuolista reflektiota. Eli vaikka, mä voin reflektoida vaikka, että miltä se No ehkä huono esimerkki, mutta niin kuin veden juominen tuntuu ja se itse tekeminen, mutta sitten mä voin reflektoida, että miltä se näyttää tuolta tuottajan mielestä, että nyt se, nyt se, mm -hmm. jokohan se vettä vähän hassusti. Niin se, että sinne reflektiossa ei olisi ylimääräisiä pintoja, tai semmoista vähän niin kuin, ehkä niin kuin voisi sanoa jopa identiteettiä siinä mielessä mukana, tai ainakaan semmoista itsestä ulkoistettua tai tuota ideaalista identiteettiä ja sen miettimistä vaan, että Enemmän se tekeminen kumpuaisi siitä vähän niin kuin syvältä sinusta ja mitä sinä mm. olet. Flowssa pääsee vähän niin kuin itsensä kanssa kosketuksiin, eikä siinä ole semmoista tietoista minän rakentamista tai et miltä minä näytän. Ja niin, vähän semmoista niin kuin kasvojen säilyttämistä ikään kuin, mitä ihmisillä on aina kun tekee jotain. Ö, esimerkiksi, mikä... tai jotain Joo. vaikka, no urheilu on helppo esimerkki, että miettii, palkintopallilla olemista ja ei keskity siihen suoritukseen. Niin siinä tavallaan se karkaa just se, että mikä reflektio on viisasta siinä tekemisessä. Ja sitten on semmoisia tosi välimallin juttuja, vaikka jossa vapaa-ottelussa on hyvä katsoa tai välistä kelloa. Ja se on kuitenkin sitten vähän sitä tekemistä poistuvaa reflektiota, mutta se auttaa suuntaamaan sitä tekemistä, että onko aikaa kymmenen sekkaa vai minuutti, niin se vaikuttaa. Että on tommosia joissain lajeissa, joissa aktiviteeteissa on sellaisia väli, tekijöitä, jotka vähän haastaa, että pitää itseensä pikkasen ehkä pudottaa siitä tilasta. Joo, tuo vapari on jännä, koska tavallaan voi miettiä, että se, on strategi strategista, että sä tiedät, että okei, tää on nyt matosta äijä, mulla on puolitoista minuuttia aikaa tehdä jotain. Mutta sitten taas toisaalta, jos puhutaan siitä ite hetkestä ja siitä ite, niin toiminnasta, niin sehän voi olla merkki siitä, että vähän irtaantuu siitä itse tuota suorittamisesta, mikä saattaa olla taas toisaalta huono asia. Tässä on muutenkin tässä on jännä niin tämmöinen viisasten kivi tematiikka jotenkin, että kaikkihan kuitenkin loppujen lopuksi haluaa olla hyviä jossain, niin todella todella, todella hyviä jossain. Sehän on niin jollain tavalla kaikki, niin mä voisin, mä voisin kuvitella, että joka jokainen ihminen haluaa olla jossain hyvä. Niin, niin, ja, se, ja jotenkin toi halu kumpua jostain, niin totta kai se kumpua egosta jollain tavalla, kun kumpua siitä, että minä haluan olla hyvä jossain, nimenomaan minä. Mutta sitten tämä flow on jännä, koska... Niin se, tai hetkenä mä yritän mahduttaa, että on analogian tähän jotenkin, koska siis tullaksesi tosi hyväksi jossain tai niinku suorittaaksesi tosi hyvin jossain, sun pitää tavallaan vetää se egon halu olla hyvä pois siitä yhtälöstä, jotta se voisi jollain tavalla mahdollistua. Onko tämä millään tavalla, niin kun, tuli mieleen tämmöinen tota, tota, niin analogia, käykö se mitenkään järkeä? Käy hyvinkin paljon tullut näitä teemoja pohdittua, että sinne tavallaan tarvitaan ehkä taustalle ja siihen, että sä alat tekemään, niin sulla on ehkä vahvempi intentio, kirkkaampi tavoite, niin siihen tavallaan tarvitsee egoa, mutta itse tekemisessä pitäisi poistua itsen tieltä, ja olematta liikaa miettimättä. Ja ehkä se, että se, sekin, että miten se ego vaikuttaa siellä, niin voi olla vaikka niin kuin se kilpailuhalu voi siinä kilpailun kontekstissa olla hyvä asia. Mutta just jos se kilpailuhalu liittyy vaan semmoiseen kunnianhimoiseen palkintopallilla olemiseen, niin se karkauttaa sitä tekemisestä. Et siinä on niin kuin, se on aika semmoinen fine line, että missä mm. siinä liikutaan. Ja silleen siihen on tosi vaikea antaa semmoista yleisohjetta, että sitten siinä tekemisessä käännät tietoisuutesi tähän asentoon. Niin, nyt vaan päätet. Niin, tota, miten sitten, jos miettii niin kuin arkisimpia asioita, suuri osa ihmisistä tekee tietotyötä, sanoit, että te olet tehnyt paljon ää, siihen liittyvää ja miettinyt organisaatioissa, miten voidaan saada enemmän flowta aikaiseksi ainakin tehokkuutta ja poistaa esteitä, niin, niin miten tämmöinen perustietotyöläinen, ää, joka istuu paljon koneen äärellä ja vastaa meileihin ja täyttelee exceleitä ja tekee powerpointteja ja, ja tota, pitää presentaatioita ja myyntiä, mitä ikinä nyt kaikki tekeekään nykyään, niin miten tämä flow liittyy, liittyy siihen? Me ollaan vähän käsitelty näitä asioita, ei niin kuin flown näkökulmasta, mutta meillä oli Petteri Kilpisen kanssa mun myös jakso, joka, joka myös puhuttiin paljon siitä, että niin kuin, äh, suunnitelmallista palautumista ja miten sä voit ehkä olla kolme-neljä kertaa päivässä niin parhaimmillaan ja miten sä pitäisi niin kuin ajoittaa siihen väliin niin tekemistä tietyllä tavalla. Ja, ja Voisi jotenkin kuvitella, että, että siellä on ehkä vähän samoja ajatuksia, mitä, mitä hän kertoi, että sä voit, jotta sä voit olla parhaimmillaan jossain kokouksessa tai tärkeässä neuvottelussa, niin sä et ehkä sitten minuuttiin ennen vielä niin räpellä siellä 17 tuossa sähköposti. ja sitten sä juokset niin kuin hikisenä siinä kokoukseen ja sitten sun presentaatio ei toimi, vaan Sä otat vähän niin kuin etukenoa ja käyt ehkä kävelyllä ja, ja, niin kuin, ja näin poispäin. Mutta mitä tämmöinen niin perustyö, voi, voi, soveltaa omaan työhönsä tästä flow-ajattelusta? No, ehkä sinne voisi lähteä siitä pitkälti, että ei ole tavallaan sellaista niin maagista flow-pilleriä, että teet näin, niin olet flowssa, vaan sitä flow-määrää voi lisätä siitä, että se on keskimäärin, jengi on 5 prosenttia työajasta flow-tilassa, tietotyöläiset, niin se, että jos sitä saisi lisättyä vaikka sinne 10-20 prossaa, niin sitten tulisi niin kuin huikeita parannuksia luovuudessa, oppimisessa, tuottavuudessa. Ja kyllä se liittyy pitkälti esteiden poistamiseen. Tämä liittyy myös omaan niin kuin valmennus- ja koulutustyöhön siten, että ihmiset jotenkin ostaa helpommin semmoisen kitkan ajatuksen kuin flown ajatuksen. Ja silloin kun mä puhun kitkojen poistamisesta ja esteiden poistamisesta, niin jokainen kyyninenkin tyyppi sen koppaa. Mutta kun mä puhun flowsta, niin se tuntuu ehkä joillekin pehmeiltä. Toimaritkin alkaa hiero käsiä sen, että <tuh> jep, tämän <tuh> mä tajuun. <tuh> Mut joo, tota, mä oon jaotellut sitä tietotyön kontekstissa niin, että sä tarvitset tietylle tasolle niin kuin flowlle välttämättöminä edellytyksenä tietyn tason vireystilan, keskittymiskyvyn ja haastavuuden ja vireystilassa silleen, että se ei ole liian alhainen, mutta ei myöskään liian korkea. Että aika monihan assosioi semmoiseen ylienergisen tilan tehokkuuteen, mikä ei tietotyössä niin kuin missään nimessä välttämättä ole hyvä siihen syventyneeseen tilaan. Et saatetaan vetää sieltä alhaisesta vireystilasta hirmu -pannollisella kahvia sinne ylivireeseen zombitilaan. Ja keskittymiskyvyn tukeminen on sitten tosi tärkeä pointti siinä, Varsinkin tietotyössä, joka on niin pirstaleista. Ja siinä ei ole semmoista urheilumaista tai videopelimäistä areenaa, missä sulle on siloteltu kaikki ympäristö valmiiksi. Vaan tietotyöhan on tosi niin kuin, rikkonainen kenttä. Ja sä saatat tavallaan vähän niin kuin pelata 15 lajia saman päivän aikana. Että se ei ole yksi peli tai aktiviteetti, vaan sä niin pelaat eri säännöillä, eri tavoitteilla, vähän niin kuin palaverissa ja sitten jossain syvässä työssä ja Excelissä ja muualla. Niin sitten se, että se haaste olisi sopiva, että se ei ahdistaisi, ei olisi liian suuri. Ja sitten ehkä se, että tietotyössä, ettei haastaisi itseään väärillä asioilla, koska sitä on tosi paljon, että on semmoista ylimääräistä sälähaastetta, mitä moni tuottaa itselleen vaikka multitaskingilla. Ja no just sillä, että tekee montaa asiaa ja organisoi päivänsä tosi heikosti jolloin päätyy reaktiiviseen tilaan sen sijaan, että pystyisi olemaan proaktiivinen. Ja no sitten muita kokonaisuuksia, mitkä on semmoisia tukevia tekijöitä, mitkä ei välttämättä edellytyksiä, ne on viisaat työtavat, yhteisöllisyys, luovuus, merkitys. Nuo kaikki tavallaan tukee flow mutta ei ole välttämättömyyksiä. Ja jos mennään konkretiaan, heittelen tässä yksittäisiä esimerkkejä, koska tosiaan teema on niin laaja, ja näistä voi periaatteessa niin suoraan periaatteessa sitä flow-keinoista työtä työssä voi kirjoittaa ja monta kirjaa. Mm. Mutta kyllä semmoinen proaktiivisuus, kiireen välttäminen, se, että suunnittelee siinä määrin kuin on järkevää suhteessa siihen omaan työnkuvaan, että pystyisi pitää sen tietyn hallinnan tunteen, tietyn väljyyden ja ylipäätänsä, että ymmärrettäisiin, miten ihmismieli ja keho toimii, et kyllähän me länsimaissa tupataan aika paljon maksimoimaan asioita, kun taas sitten ei ihmiskeho ja ihmismieli kovin hyvin toimi, jos sä sadan prosentin kapasiteetilla vedät koko ajan. Et sitten se optimaalinen taso on jossain jonkun verran vähemmän kuin 100, varmaan lähempänä 80 prossaa siinä työn kontekstissa. Ei ehkä koko päivän kontekstissa, mutta... Ja, ja. Je, niin. Joo, joo. Jännä. Tuossa tuli vaan mieleen se, että se on, vaikka, vaikka kukaan ei tietenkään konkreettisesti pysty olemaan 100 prosentin suoritusasteessa koko ajan, niin se on kuitenkin se ideaali, jota kohti pyritään tai jota pidetään, sitä, jota pidetään ultimaattisena. Niin kuin työpäivänä tai ultimaattisena suorittamisena tai niin kuin ultimaattisena työetiikkana. Ja se on itse asiassa aika kuva, että puhutaan niin kuin ylipäätään työ, niin kuin work ethic, että puhutaan siitä, että kuinka paljon jaksaa tehdä duunia. Ja sitten kun puhutaan tietotyöstä, niin, niin, se on tosiaan vähän hienovaraisempi homma, koska aivot ei ole samanlainen lihas kuin moni muu lihas, missä se toiminta on paljon lineaarisempää ja hieno motoriikka on jopa niin kuin liian vähän, liian niin kuin yksi sana kuvaamaan sitä, minkälaista aivotoiminta on. Se on paljon, paljon syvempää kuin vain hieno motoriikka. Siinä puhutaan niin kuin sen, niin kuin sen, tason metatason toiminnasta ja ajatustyöstä, että et, et siihen, siihen pitäisikö, se, pitäisikö se, ideaalikin muuttaa ihan täysin, ettei puhuta sitä että grindaamisesta, mikä, mikä se ideaali olisi? No, ideaali olisi sellainen hyvä ankkuri, voisi olla kestävä työtahti. Et millä työtahdilla voitaisiin toteuttaa, mitä työtahtia voitaisiin toteuttaa ikuisesti? Et millä jengi ei pala loppuun ja mitä voidaan ylläpitää? Kun aika moni firmahan on vähän niin kuin tuottavuuspäissä, että yritetään kasvattaa tuottavuutta sillä, että pusketaan, buukataan kalenterit täyteen ja vähän niin kuin myydään itsensä yli ja asetetaan sitä kautta, kun ehkä saavutettiin tulostavoitteet, ja niin asetetaan seuraavatkin tavoitteet yli. Ja ei välttämättä enää sitten pureuduta vaikka, että onko ne tuotteet ja palvelut kannattavia. Ne on kannattavia silloin, kun pusketaan yli. Mutta just se, että päädytään vähän niin semmoiseen luuppiin, että onnistutaan huonontamaan tuottavuutta sillä, vaikka alun perin haluttiin kasvattaa tuottavuutta puskemalla. Niin kestävä työtahti olisi yksi semmoinen ideaali. Kyllä. Sitten voisi lopettaa mun mielestä työajan mittaamisen ainakin aika monessa työssä. Et, et se on jotenkin tuntuu ihan absurdilta ajatuksia, että me vieläkin, ää, mä ymmärrän vielä niin tehdässä työssä ja monessa paikassa, että et kellokortti on, on niin kuin asia, mitä tarvitaan. ehkä, Sielläkin ehkä voisi ajatella mahdollisesti mm. uudestaan asioita, mutta ainakin tietotyössä ja, ja monessa muussa paikassa, niin kyllähän se, se ulosanti ja se tuottavuus pitäisi olla se mittari. Et jos joku saa neljäs tunnissa tehtyä ne asiat sille, että se kävi kaksi tuntia päivällä, vetämässä lounaa ja pelaamassa tennistä, esimerkkinä ihan sama. Ja sitten se kuitenkin tekee duunit niin kuin paljon nopeammin kuin, kuin loppuporukka, niin, niin jotenkin tuntuu, että sekä se ihminen voi paremmin, se jaksaa paljon pidempää tehdä sille firmalle, se firma saa enemmän pisteitä tältä tyypiltä, kun se tehdä näitä asioita, ja firma voittaa. Niin, niin miksi meillä on niin vaikea päästä tämmöiseen ajattelutapaan, onko se vaan tämmöinen teollisen vallankumouksen jääneet, tämän tehdastyön jäänne, ja, tai se, että me ei luota meidän työntekijöihin, vai onko se vain se, että me luulaan, että ihmiset tarvitsevat tämmöistä, ehkä jotkut tarviikin tämmöistä vähän valvontaa, että ne ylipäänsä saa jotain aikaiseksi, mutta eikö meidän nimenomaan pitäisi keskittyä siihen, että me treenataan ja me coachataan ihmisiä siihen, miten ne saa aikaiseksi myös omatoimisesti? Niin, kyllä ne juuret on aika syvällä, että mennään tavallaan kahteen asiaan, voisi sanoa niin teolliseen vallankumoukseen ja ehkä teolliseen johtamiseen ja sitä kautta liukuhihna-ajatteluun ja kuinka tietotyö alun perin muodostui tehtäiden jatkeeksi. tietotyö tietotyötähän tehtiin tehtaissa vähän niin liukuhihnamaisesti. Ja sitten toinen polku on ehkä vaikka etenkin Suomen kontekstissa niin semmoinen tietty kovan työn ja ahkeruuden mentaliteetti. Ja aikoinaanhan se toimi, koska fyysisessä työssä tuottavuutta oli helppo nostaa sillä, että tehtiin rivakammin tai tehtiin enemmän tunteja. Mutta tietotyössä sä et tavallaan se sama niin kuin metodi, tai ajattelumalli ei toimi, koska mm. et sä halua maksimoida ajatusten määrää vaan niiden laatua. Ja sä et voi puskemalla ja tekemällä kovaa vaan duunia maksimoida ajatusten laatua tai optimoida niitä. Niin se semmoinen siirtymä vanhasta tietotyöstä tai alkeellisesta tietotyöstä moderniin tietotyöhön on vielä selkeästi kesken. Ja sitten meillä on kumminkin, oli se sitten Suomi tai ylipäätänsä länsimaa tai koko maailma, niin semmoinen, meillä on ne ajattelumallit, mihin me ollaan kasvettu ja mihin meidän on kasvatettu. Että on vaikka itselläkin ollut aikamoinen niin kuin duuni päästä irti semmoisesta vähän niin kuin duunari ja kovan työn ahkeruuden mindsetistä, mihin minut on tosi selkeästi kasvatettu tosi monessa asiassa. Et mä huomaan itekin, kun on mökillä, että mun porukat on jotenkin huomaa sen, että vaikka olisi rauhallinenkin hetki siellä, niin sitten miettii katsoa jotakin aidan räystään kulmaa. Pitäisköhän tuo fiksata tyyppisesti, koska isä ja äiti ajattelee niin, tai ajattelee niin kuin silloin, kun ne on siellä. Et semmonen niin kun, ne on aika syvällä ne semmoista ajattelumallit, ja se siirtymä on tosi hidas ja pitkä. Et vaikka meillä on niitä ideaaleja, niin on tosi vaikea muuttaa vaikka sitä, kun sanoit, että niin, niin ihmisiä ohjata ja niihin ei luoteta. Niin jos sä et ole ikinä oppinut siihen, että sulla olisi täys vapaus ja vastuu, niin on siihen aika vaikea siirtyä. Että tavallaan, kun jos sä oot 30 vuotta ollut mikromanageerattavana, niin kyllä sä odotat sitä. Niin, kun nimenomaan. Mä niin. luulen, että se on nimenomaan johtamista, se lähtee. Eikö kans Sorry, mä en tiedä, mutta eikö tästä tuli mieleen kanssa se, että mä en tiedä onko tämä syy tai seuraus, mutta ainakin niinku struktuuri aika vahvasti ylläpitää sitä. Ja se on niinku palkkiomallit. Esimerkiksi tuntipalkka ei millään tavalla incentivoi tota, ö, sitä, että joku tyyppi tekisi ahkerasti duunit nopeasti ö, alta pois. Tai jos puhutaan, puhutaan ihan puhtaasti siitä, että, että sulla on niinku duunia, mitä pitäisi tehdä, jos saa tuntipalkkaa niin ei se toimi niin, että jos sä saat ne duunit tehtyä nopeammin ja paremmin kuin joku toinen, niin sit sulla on niin kun vapaata sen jälkeen, vaan mm sun -hmm. tulee lisää hommaa. Niin onko joku niin kun palkitsemismalli, mikä saattaisi edesauttaa tämmöistä, niin kun ja nyt me, me totta kai, tässä on helppo puhua tässä meidän omassa kuplassa, puhut tietotyöstä, totta kai niin iso iso määrä duuneja, mitkä välttämättä ei mahdu tähän, mutta jos unohdetaan ne, niin niin, tota, niin, mikä olisi semmoinen palkkiomalli, mä en et tiedä, miettinyt tätä yhtään, mutta mikä saattaisi edesauttaa tämmöistä niinku flow tota, eh, insentivoimista? No, periaatteessa tosi pitkälle mennään, niin voisi alkaa maksaa palkkaa flown kokemisen perusteella, koska sä silloin teet parhaan duun. Mutta se on, se on <laughs> niinku super iso hyppy. Ja se, se vaatii niin kuin... mikrochipi sun aivoihin. Tämä kuulostaa joltain. Niin kuin... <gülä> Muuten mä raportoisin, <gülä> että joo, mä olin tänään 97 prosenttia Jetflowissa, <gülä> <gülä> että mä ottaisin sen. Joo, ja se, se vaatisi organisaation niin kuin aivan niin kuin syvää perkaamisen, tai mä en tiedä pystyykö kukaan organisaatio siirtymään siihen suoraan. Mutta jätetään se ajatus heitoksi. Mm, ei ole ehkä semmoista universaalia palkkamallia siinä mielessä, että kyllähän tietotyössä on pitkälti menty hyvään suuntaan pois sitä tuntityöstä kuukausipalkkaisuuteen. Ja jossa myynnissäkin on aika paljon ruvettu miettimään, että mikä provisiomalli on oikeasti kannustavin. Ja mikä luo tavallaan taustalle tarpeellisen määrän psykologista turvallisuutta. Mm -hmm. Mutta se on tosi yksilöllistä ja työkuvakohtaista, että mikä on sisäisesti motivoivaa. Koska jotkut kokee, joillekin riittää, että pohjapalkka on nolla. Jotkut haluaa taas pohjapalkan. Että se on vaikea antaa siihen yksittäistä vastausta. Mutta sanoisin näin, että... Se, mikä maksimoi sisäisen motivaation ja ei tuota negatiivisia tuntemuksia tai niinku haittaa taustalla tai rikopsykologista turvallisuutta, niin siitä sitten se yksilökohtainen sweet spot. Joo, tuntuu, että et niinku nimenomaan tuohon to, on vaikea päästä ja sit myös niinku firmat tietenkin myy tunteja paljon, vaikka sitten ehkä niitä, niistä ei makseta tuntipaikkaa enää, mutta kaikki mitataan kuitenkin tunneissa. Sitten sulla on sellaisia äärialoja, kuten, kuten niin kuin asianajotoimistot tai investointipankit, konsulttitoimistot. Ja, ja tota, se, on jännä. Se on jännä ja sitten samaan aikaan nimenomaan tuo mentaliteetti on, etenkin niin kuin Suomessa, jos olet yrittäjä tai olet vain kasvanut tuommoiseen, niin kyllä tulee niin kuin huono omatunto, jos ei, jos ei tee duunia. Ja sitä, se pitää oikeasti treenata tosi paljon, että et tajuu, että se tuntimäärä ei ole sama kuin niinku työmoraali tai joku, niin kuin, mikä ikinä on se, mikä sun arvo siinä on, vaan se on se, että mitä sä oot aikaiseksi ja myös se, että sä jotenkin vaalisit suomaa omaa hyvinvointia ja muistisit tehdä jotain muitakin asioita. Niin tuntuu kyllä semmoiselta taidolta, että, että voitaisiin kaikki vähän paremmin, jos jotenkin siitä, ei ehkä ei kaikki, ehkä se ei sovi kaikille, mutta moni varmasti voisi paremmin, jos sitä pystyisi jotenkin ää, sisäistämään. Ja toki on, se vaikea just löytää se sopiva kohta, vähän niin kuin se viisaus siitä, että mikä on itselle sopivaa, itselle toimivaa, ja sitten vaikka se työetiikka, niin sitäkään ei voi laittaa semmoiseksi nollaksi ja ykköseksi. Just niin. Koska niin kuin tietty määrä, tai sanotaan näin, että Maksimaalinen työetiikka, mikä ei tuota negatiivisia sivuvaikutuksia, olisi varmaan se optimipiste. Mutta missä Kyllä. se sitten on, niin määritäpä se. Niin. Ehkä niinku ylipäänsä vaan se, että ihmiset ymmärtäis, just, että et tämä on niinku juttu ja tätä voisi niinku, ja saisi testata. Jolloin niinku, nimenomaan, koska se ei ole kaikille sama. Jotkut, jotkut tekisivät varmaan ihan täysin samalla tavalla kuin nytkin ja voisi siitä hyvin, koska se on se juttu, millä on tehty ja, ja se toimii mutta jotkut vois puolittaa sen niin ja kuitenkin saada enemmän asioita aikaiseksi. Tää on, mä käytän aina esimerkkinä niin opiskelua, jossa aina niin ihmetteliite, että et sitä niin tapaa, millä ylipäänsä sitä materiaalia jaetaan ja opetetaan ihmisille, vaikka otetaan nyt lukio- yliopisto, plus sitten se tapa, millä, millä, meidät opetetaan opiskelemaan. Niin me koulun niin ekat vuodet tai niin yliopiston ekakin vuosi niin pitäisi olla paljon enemmän sitä, että opitaan oppimaan. Siihen missään vaiheessa keskitytä missään. No, tässä, niin kuin, meillä on tämmöinen oppimistekniikka. Jotkut oppii kuulemalla, jotkut oppii, oppii lukemalla. Ja sekin on mun mielestä ihan kuulemma se ei pidä mitenkään paikkaansa. Eli niin oppimismetodit, niin, niin ei se mene silleen. Vaan Sitten se on, niin kuin se on vielä, opetustapa. Ja siinä on vielä tosi myrkyllistä se, kun mä oon nyt käsitellyt tätä teemaa opiskeluflow. Niin se, että kun puhutaan työelämässä, että ihmiset itseohjautuvuuden varjolla jätetään niin heitteille opiskelijat on aina jätetty heitteille. Heillä on täysi itseohjautuvuus, mutta ei mitään taitoja ole koulutettu, miten vaikka johtaa itseään tai hallita sitä hommaa. Niin, ja sen seurauksena istutaan 10 tuntia ja pääntetään niinku tentteihin jossain huono niinku kirjastossa, jossa on vähän homeinen ilma, ja sitten ihmetellään, miksi ei tartu. Ja sitten sit niinku on ne tyypit, jotka on paljon sellaisia tyypit, jotka luki ehkä vähän vähemmän, teki muita, kävi niinku lenkillä ja kävi ehkä töissä, mutta mut pystyy tavallaan opiskelemaan silloin, kun se niin ikään kuin tarttuu. Ja on vähän niinku tajunnut ehkä sen jutun, ja näitä ihmisiä pidetään jotenkin, että vuu, vitsi, noin on niinku fiksui. Kun mä en usko, että niinku on niin valtavia fiksuuseroja, vaikka yliopisto-opiskelijoiden välillä, vaan ne on teknisiä ja niin tekniikkaeroja. Ja se on jotenkin vaan, se on aina ihmetettänyt tosi paljon, että miten niin kuin kouluja ei kiinnosta enemmän se tapa, millä ne opiskelijat opiskelee ja, no peruskoulussahan tuohon on alettu kiinnittää onneksi tosi paljon huomiota, että korkeakoulut on vielä pikkasen vähän jäljessä. Tuntuu, että ammattiopistotkin kiinnittää jo aika hyvin huomiota, mitä nyt itse opettajana oli, niin kymmenen vuotta sitten niin jo silloin siihen alkoi tulla selkeitä parannusta, mutta korkeakoulut ehkä tulee jälkimmäisenä. Mutta onneksi nekin nyt on tarannut tuohon hyvinvointiin ja opiskelun tapoihin jossain määrin. Ei, ja. ei välttämättä ehkä riittävissä määrin, tästä tämmöinen vähän mielikuvasta, mistä me puhuttiin äsken, mutta onneksi jossain määrin heränneet. Jep. Mutta sieltä se on pakko lähtee, niin lähteä, että et me siellä opettaisiin, äh, et, et kun... niin, että se, se, tapa ei ole se, niin kun, tai se määrä ei ole se tapa, <laughs> vaan, vaan, se tulos ja miten sä pääset siihen on, on... Sitten voidaan puhua siitä, että pitääkö siellä hakea tuloksia ja muut vastaavaa, se on ihan eri keskustelu. Mutta mut lähtökohtaisesti, jos se nyt on se meidän malli, että ihmiset pitää päästä tenteistä läpi ja osoittaa, osoittaa että ne on oppinut jotain, mikä on lähtökohtaisesti varmaan ihan hyvä asia kuitenkin, niin just jotenkin se, että siellä olisi niinku oiva paikka jotenkin opettaa tulevaisuuden niinku työssä käyvää sukupolvea myös siihen ajattelumalliin. Niin tota. Mutta joo, ää, sieltä se jotenkin vaan muistaa omilta yliopistoja sä oot vielä itseksi. En mä tiedä miten paljon. Niin kun, Köpiksessä ihmiset istuu nenä koko ajan ja, ja niin kuin menee sen määrän kautta yrittää niin kuin jotenkin mahduttaa mahdollisimman paljon informaatiota aivoihinsa ja sitten mennä tenttiin, mutta tota, täällä se ainakin joku, oli sellaista. Mä näin joku memen, öö, se oli joku twiitti, missä joku oli kirjoittanut, että mä näin just äijän kirjastossa, joka itki, itki siis niin kuin parku keskelle kirjastoa noin viisi minuuttia. Sitten sillä soi herätyskello. Sitten se vaan lopetti itkemisen yhtäkkiä kuin seinää ja jatko lukemista. niin musta tuntuu, että toi ei se oli flow-itkemistä. Ajoitettu flow-itkeminen. Se oli omanlaisensa, mikä se oli se pomer, pomer joku tekniikka. Tää tota, 25 minuuttia, sitten syöt joku tom, tomaatisi välissä, niin sä itket 5 minuuttia välissä, päästät vähän demoneita ja sit sä Sitten tarttuu taas. Onks tää sitä flowta? voi, voihan se periaatteessa sille henkilölle flowta rakentaa, mutta vaikea sanoa, onko se miten terveellä pohja. Ja. Tuota, jos vielä puhuu äh, siitä, mikä mun mielestä on, on tosi mielenkiintoinen kulma, mitä tartuttiin silloin alussa ja jos säkin kerroit, niin, niin tämä niin ei välttämättä flow flow, mutta se, että miten sä pystyt sen oman elämän sujuvuutta ja semmoista virtaavuutta äh, kehittämään ja, ja semmoisia niin kun, Tavallaan, no ehkä se menee käsi kädessä sen oman tuottavuuden ja oman oma, omen tunteiden ö, kanssa, että sä tunnet, että sä oot enemmän aikaiseksi ja asiat tuntuu jotenkin niinku helpolta ja sä oot vähemmän semmoisessa pakene tai, tai tota, tappelet tilassa ja enemmän semmoisessa, että no, kaikki on ihan hyvin, riippumatta siitä, mitä kaikki on, ö, niin tota, miten, miten sä näet tämän? No, tämä on vähän laajempi konteksti. Mä puhun semmosesta tavallaan elämäntason makroflowsta elämän myötävirtaisuutena. Ja ehkä nyt disclaimer nyt poistetaan tavallaan tieteen kentältä, koska ei tätä silleen tutkittu. Enkä puhu enää yksittäistä flow-tiloista tai flow-kokemuksista, vaan semmoisesta mm, elämän tietyllä asteisesta vähäkitkaisuudesta ja semmoista täyttymyksen tunteesta elämässä ja merkityksellisyyden tunteesta. Ja en edes puhu välttämättä myöskään siitä, että koko ajan olisi flow -tilassa, mutta ehkä siitä, että olisi monissa aktiviteeteissa, mitä tekee, pystyisi pääsemään flow ja saamaan enemmän flow-kokemuksia määrällisesti, mutta myös pitkälti siitä, että pystyisi hiomaan niitä niin mentaalisia fyysisiä ja ehkä vuorovaikutuksellisia kitkoja. Ja mä oon itse ajatellut tätä niin, että mitkä olisi kolme semmoista myötävirtaisen elämän peruselementtiä, niin kirkas mieli, terve keho, juureva yhteys. Ja yhteydellä puhun niin kuin yhteys luontoon, yhteys ihmisiin ja semmoinen tietty maanläheisyys ja totuudellisuus nimenomaan sen juurevuuden kautta. Ja sitten nuo laadulliset attribuutit tuossa, just että mitä kirkkaampaa ajattelua sulla on, mitä terveempää toimintaa sulla on ja mitä juurevampi yhteys sulla on niin kuin yhteisöön, ihmisiin, luontoon, todellisuuteen, niin sitä myötä virtaisempaa sinun elämä on. Ja voisi ajatella myös yhtä lailla, että tuo on niin kuin viisasta elämää. Että kirkkaus, terveys, juurevuus on viisautta ja viisaus on tai ainakin viisauteen kuuluu kyky luoda sitä myötävirtaisuutta. Ja konkretisoidakseni, niin ehkä se itelle liittyy tuohon paljon semmoinen siirtymää self-helpistä self, post -self ettei niinkään olisi jotain yksittäisiä vastauksia tai universaaleja vastauksia, vaan ennemminkin parempia kysymyksiä ja ne on aika yksilöllisiä, että mikä tuottaa jollekin merkitystä. On siinä totta kai yhteisiä rajapintoja, mutta just se, että mikä on, mikä on sulle merkityksellistä ja minkä, vaikka, minkä parissa sä vietät aikaa ja mikä on niin kuin sellainen duuni, mistä sä oikeasti koet täyttymystä. Niin ehkä semmoinen flow elämässä on tavallaan täyttymyksellisyyttä, merkityksellisyyttä ja kun puhutaan työn imusta, niin voisi puhua elämän imusta. Et se suhde elämään on semmoinen, että ei vaikka niin, että elämä on kärsimystä, vaan se on jotain ehkä optimistisempaa tai positiivisempaa mm. tai toiveikkaampaa. Mitkä sun elämässä, tai ylipäätään kun puhut ihmisille, jotka yrittää tavoitella samanlaista, niin mitkä on ne yleisimmät esteet sille? Ja meidän ei tarvitse mennä... Maslo on tarvehierarkias ihan sinne, että sulla ei ole taloa. Totta kai jos sulla ei ole kotia, niin se, on niinku pieni flow-este varmaan, että et jos sä oot koditon. Mut tota, tai ehkä mä tiedän, ehkä ei, mutta niinku ei tarvitse puhua ihan tämmöisistä niinku materiaalisista niinku perustarpeista. Mutta jos puhutaan enemmänkin niistä ylemmistä, tota, ö, ö, tai puhutaan ihan mistä vaan. Kerro vaan niitä niinku yleisimpiä esteitä sulle, ehkä sulle itsellesi niitä, mitä sä oot kuullut, että mitkä, mitkä tulee tämmöisen niinku myötävirtaisuuden tiellä. No kyllä ajattelun ja mielen rakenteet sellainen, että jos mietitään mieltä ja aivoja semmoisena vähän niin kuin algoritmikoneena, ja minkälaista ohjelmointia sulla siellä on, ja minkälaista ohjelmointia sä oot ajanut sisään, tai sinne on ajautunut sisään, ja se on aina tietosta. Niin se, että siellä on aika monilla on itsellänikin, siellä on aika paljon semmoista bugista koodia, joka toteuttaa itseään. Siellä saattaa olla jotain itse-sabotaasiin liittyvää tai jo, takertumista joihinkin asioihin ihan liikaa tai voimakasta itsekyyttä tai voimakasta kunnianhimoisuutta. Ja niin kun, ehkä tuommoiset niin ajattelumallit on yksi ja ajattelun kulut. Ja sitten myös se, että no, terveys on aika itsestään aukeava tai itsensä selittävä. Että jos pystyy elämään terveesti, ei ehkä optimoimaan nyt hifistelemään terveyden kanssa liikaa, mutta sille että on sellainen terveys, joka mahdollistaa sellaisen elämän ja täyttymyksellisen elämän ylläpidon, mitä sä haluat elää. Se on sitten vähän yksilökohtaista, että mitä, mikä se taso on, tai mikä se rasvaprosentti on siinä, mitä, <tosilta> mitä tavoitella. No sitten ehkä yhteyden puute on aika iso nykyajassa, että, se, että semmoinen tietty merkityksellisyyden tyhjiö on aika iso. Että se, oli se sitten työssä tai elämässä, koska ei ole niitä... No tässäkin podcastissa on ollut paljon puhetta, että on vähän niin kuin, joskus oli tavallaan aika selkeätä se elämä, kun yhteiskunta antoi vähän niin kuin valmiit arvot ja joskus, kun mennään tarpeeksi pitkän, pitkäksi aikaa taakse, niin oli tavallaan kirkko, joka antoi vähän niin kuin sen isomman merkityksen tai uskonto ja semmoisen isomman raamin, mutta nyt sen joutuu vähän niin kuin rakentamaan ja keksimään itse ja luomaan sitä yhteyttä. Niin aika moni kokee tavallaan tässä niin kuin länsimaisessa yhteiskunnassa semmoista tosi vahvaa ristipetoa moneen suuntaan. Että pitäisikö minun menestyä, pitäisikö minun kehittää itseä, miten minun pitäisi toimia, pelastaako minun työmaailman. Ja tosi monta semmoista vähän niin kuin ristivetoa siellä. Mm. Niin semmoinen niin itseään suuremman vedon puuta ikään kuin se on, se on, hauska kehäpäätelmä, kun joutuu määrittelemään itse itsellensä oman elämänsä merkityksen. Se on samalla vapauttavaa ja samalla sitä, että mut hetkinen, miten mä voin semmoisessa tilassa, jossa mä en tiedä, mikä mun elämän merkitys on, jollain tavalla päättää jonkun isomman merkityksen itselleni. Se on hauska asetelma, josta ei pääse ihan noin vaan ulos, jos sitä miettii tolleen niin kuin loogisen päätelmäketjun kautta. Jotenkin siihen tarvii jotain muuta. Ja ehkä se on sitten se sen, sen ihan niin kuin lähestymistavan muutos, että jollain tavalla hyväksyy sen oman tilanteensa ja sitten nimenomaan myötävirtaistuu siihen ajatusprosessiin. Ainakin tämä käy jollain tavalla tosi paljon järkeensä, että et tota, et, et mä, mä, mä ymmärrän sen Kelan tuossa. Ja tämä on jännä, koska musta tuntuu, jos niinku jollain tavalla punotaan yhteen tätä, mist, mistä ollaan puhuttu, niin mulle flow -tila oli nimenomaan se, tota, muuttunut tajunnan tila ja semmoinen niin kuin hetken, hetkes, niin kuin ultimaattinen hetkessä oleminen jotain suoritusta tehdessä, mutta siihen näköjään liittyykin paljon muuta, paljon muuta semmoista vähemmän ehkä hetkellistä ja enemmän kestävää ja jotain niin kuin ympäröivää filosofiaakin siitä, että mikä, minkälaista, tota, minkälaista elämä kuluisi lähtökohtaisesti olla. Joo, joo. Toki tarkennetaan vielä, että tämä on niin kuin pitkälti minun ja Flow-akatemian porukan filosofiaa. Tämä ei ole niin okay. niin tieteellisesti pyöritelty. Toki ollaan me niin kuin, verrattu sitä esimerkiksi viisaustutkimukseen, että meneekö se yksi mm. ja näin poispäin. Mutta ehkä itse haluan myös siinä korostaa sitä, että se ei ole vaikka yksittäistä flowtilöön hakemista, koska se voisi olla tosi itsekästä. Et hakkais vaan jotain videopelejä tai tekisi jotain vaikka toisille haitallista ja kokisi siitä flowta versus, että siinä on se yhteyden <coughs> näkökulma ja se isompi kuva ja merkityksellisyys ja myötävirtaisuus, että se ei ole haitallista muille. Koska kyllä periaatteessa niin kun se kokeminen liioissa määrin ja liian haitallisissa asioissa voisi olla haitallista sille yksilölle, mutta myös yhteisölle. Ja niin tavallaan haluan pitää siinä semmoista pesäeroa, että siinä mm ei karkaisi semmoinen kokonaiskuva. Kyllä. Ja. Odotellaan niille, jotka ei halua tehdä sitä duunia siihen, että pääsee flowhun, niin varmaan kohta tulee ne ensimmäiset VR-pelit, jotka, jossa sä pääset flowhun napin painalluksella. Ei, mutta jo ehkä joskus tulevaisuudessa, niin sä pystyt määrittämään, että kuinka monta prosenttia sun VR-päivästä on flowta. Se kuulostaa aika, aika tota taas semmoiselta tieltä, mihin, mihin ei kannata ainakaan ihan liian usein mennä. Vai luulet että sä, että tämmöisiä niin asioita pystyy simuloimaan. Ja, ja tota, jos nämä on kuitenkin, niin kun sulla on kirkas tavoite ja, ja videopeleistä tämä jo toimii, niin, niin ainakin niin loogisesti tuntuu, että sä voisit simuloida just niitä asioita, etenkin jos, jos aiheen tutkimus vielä etenee, että sä saat vielä niin selväksi sen, että mikä synnyttää tämmöisen mikroflown tai makroflown, niin, niin tota, tuleeko tämmöiset flow-simulaattorit vielä joskus markkinoille? Niin, no, tavallaan pelit jo sitä on. Mutta Ei. se, kyllä sitä pystytään niin kuin, tuottamaan sen tekemisen kautta, mutta se, että se pystyttäisiin simuloimaan niin, että sä et tekisi mitään, tai toi olisi niin, kuin, niin, että vain toimija, sit. niin niin. siihen on tosi paljon matkaa. Ja sitten Flowssa onneksi on myös semmoinen vähän niin kuin, no ei voi sanoa sisäänrakennettuja filtreitä, koska no, toisaalta on evoluutio tavallaan muodostanut niin kuin kyvykkyyden aivoihin, joo, mutta semmoinen itseään rajoittavuus, että jos sä paahdat flowssa, vaikka joku taiteilija pahtaa niin paljon, että se vähän niin kuin menettää elämänhallinnan se otteen, niin se ei tule kokemaan flowta todennäköisesti seuraavana päivänä tai välttämättä viikkona, koska se unohtaa nukkua. Et jotkuthan painaa vaikka 40 tuntia jopa sen taiteen parissa. Et siinä on semmoinen itsensä rajoittavuus, että sä et voi niin väkisin puskea flowta ulos vaan siinä on just se niin kuin monen asian tasapaino ja vähän niin kuin semmoinen viisaan elämän tasapaino ja mukana. Että sitä ei voisi tavallaan, flouta ei voi grindata. Niin. se on hyvä. toi on hyvä mm. nimenomaan. Mikä se luulet, on kyllä, sori mä keskeytin mutta mikä, sä luulet, Jussi, tota, mikä on flown evolutiivinen tota, äh, tarkoitusperä? mistä se johtuu, tai miksi meillä on tämmöinen flow No, nämä on, näitä on tieteessä muutamia spekulaatioita, jotka ei ole kovin vahvoja, mutta yksi on se, että me, että ihmislaji olisi osattain kehittynyt sen takia niin pitkälle, että me ollaan jaksettu tehdä jonkun asian parissa pitkään hommia, että me ei ole tehty vaan minimiselviytymistä, vaan me on Esimerkiksi tehty jotain niin craftia tai hiottu jotain, vaikka tehty uutta työkalua. Ja se työkalun tekeminen ei tavallaan ole niin kuin välittömän selviytymisen kannalta välttämättä välttämätöntä, mutta ihmiset on jaksanut painaa duunia sen eteen, koska ne on kokeneet sitä täyttymystä. Ja sä saat tavallaan semmoisen positiivisen välittäjäainekoktailin, ja jossain määrin niin kuin voi jopa jäädä koukkuun. Mm. Siitä, että sä oot, sä oot saanut tyydytystä ja täyttymystä siitä, että sä edistät jotain ja teet jonkun asian parissa pitkään hommaa, niin mm. se on myös niin kun, edistänyt pitkällä tähtäimellä ihmislajin älyllistä evoluutiota. Ja on jopa, niin siksi nyt Mihai on jopa heittänyt, että flow olisi osaltaan niin kun, yksi merkittävä tekijä ihmislajin älyllisessä evoluutiossa. Että miksi me ollaan mm. tehty joitain asioita niin pitkään, ja koettu vähän niin kuin autoteliseksi, itse tavoitteelliseksi, että me ollaan Jop. tehty niitä. No sitten toinen tekijä olisi se, että ylipäätänsä eläimillä, siis tosi iso osa nisäkkäistä hän pyrkii muuttamaan tajunnan tilansa. Joko syömällä jotain päihdyttävää, tai jopa niin, että vaikka saukothan saattaa lyödä itseään kivellä päähän silloin, kun ne menee soidinmenoihin, jotta ne voi muuttaa tajunnan tilaa. Ja tajunnantilan muutoksellahan on myös niin kuin luovuudellinen arvo. Että sä rikot sinun ajattelun ja mielen patternit, jolloin sä pystyt ajattelemaan luovemmin ja avoimemmin. Ja esimerkiksi jos sulla on luontohan täynnä rajoittuneita resursseja, ja tavallaan selviytymistaistelu on niin kuin luovuutta suhteessa resursseihin. Ja mitä luovempi sä oot, niin sitä paremmin sä pystyt käyttämään niitä resursseja, niin tuota kautta flowlla on niin kuin arvoa siinä, että sä selviydyt paremmin ja et tavallaan jää vähän niin kuin siihen etuaivolohkojumiin. Mm, joo. Eli meidän toi. kannattaa kiittää maailman ensimmäisiä työnarkomaaneja, että me ollaan täällä tänään tekemässä podcastia <laughs> toisin sanoen. Siis jollain tavalla on niin kuin toi käy järkeensä, koska siis sehän, tai sitähän sanotaan paljon, mä en tiedä millä tavalla tämän tiedemiesmuotoilus, mutta se mikä erottaa, tai yksi niistä asioista, mikä ehdottaa, erottaa ihmisen muista eläimistä on tämä kyky asettaa oma itsensä ja muut laitoverit ja ehkä myös muut eläinlajitkin jonkunnäköiseen tämmöiseen niin temporaaliseen ajalliseen jat jatkumoon, joka ei ole vaan siinä hetkessä, siihen hetkeen sidonnainen. Et vaikka on olemassa eläinlajeja, jotka tuntee voimakasta tai tuntee voimakkaita tunnereaktioita niin kuin esimerkiksi sosiaalisissa tilanteissa, jos vaikka joku läheinen kuolee tai ö, syntyy uusi jälkeläinen, niin, niin nekin on tosi aika niin hetkisidonnaisia. Ne ei ole millään tavalla niin kuin, ne ei liity siihen, että, minkä että nyt nyt me kasvetaan, täh, että tämä luku on loppu, mun äiti kuoli tai, tai nyt mulla on tytär tai, tai tota, poikainen, tai että pystytään elämään pitkään elämä vielä. Sitten, siis, se, se ei liity minkäännäköiseen jatkumoon, mutta taas ihmisellä on kyky asettaa itsensä. No, ihmisellä on myös kuolemanpelko, pelko, se on sitten se, se, se toinen. Tota, tämän tota, intuition sivutuote. Ja, ja, niin, se on jännä. Ja, onhan noita vaikea niin kuin aset, mikä on se muna ja että mistä se lähti, ja, ja eihän evoluutiossa ole mitään niin kuin, binääristä muna, muna ja kana. nehän on vaan niin kuin, tämmösiä, niin kuin adapta adaptaatiosykliä jollain tavalla. Mut, Kuulostaa tosi mielenkiintoiselta. Ja, <laughs> mut siis hetkinen, siis saukot löi itseänsä kivelpäähän, että ne tulisi niin kuin, tota, että ne jollain tavalla niin kuin, sais Pää jollain tavalla sekasi. Joo, tästä on, tästä on näyttöä. Ja jos, <laughs> okay. jos ei löydy mitään päihdyttävää. Okei, okay, no. niillä on kuitenkin vaihtoehtoja. Mutta toi on sitten, että kun on pahat reflat, niin... Tekee jengi tätä myös ravintola aikana. <laughs> Tämän takia varmaan alkot pidettiin auki. Niin Joo. Joo. Okei, okay. ja sä oot niin ihan tämä... varma, että sä et tiedä siitä, että järkkääkö flow. Sä oot ihan varma. <laughs> ei, ei mitään tietoa. <laughs> Okei. Okay, okay. No me, no, me selvitellään sitä jossain toisessa podcastissa, kiitos, tämä on ollut äh, hauska juttu juttutuokio ja ainakin oma flown äh, kasvo tästä hieman siitä metaforasta vähän isompaa ja laajempaa kontekstiin, ja, ja tota pitää tutkia vähän lisää ja varmasti moni kuuntelijakin äh, lähtee tutkimaan aihetta enemmän, niin, niin kiitos tästä. Kiitos. Oikein mukava teikäläisten kanssa rupaatella. Mä oon muutaman kymmenen jaksoa, varmaan 50 jaksoa teitä kuunnellut, niin ihan hauska Oho, okay. Kiitos paljon. Kiitos, joo. Studio messiin ja ehkä vähän jäi konkretia uupumaan jaksosta, mutta hauskahan tätä on pallotella yleisesti. Ehkä voi heittää jotain, jota kiinnostaa niin tutustua enemmän videoblogiin, video, blogia, podcastin sisältöihin, niin flow Löytyy löytyy longformat podcastia, flowsta käsitellään niin. kaikkia näitä teemoja. Linkataan tuonne jaksokuvauksia ja käykää, katsoa, jos aihe kiinnostaa. Ja, ja tota, ää, kyllä, Jo. pysykää flowissa. Palataan ensi jaksossa. Olpa, se, <soi> <toi buenasä. lacht> Kiitos <soi> kun tulit.